kai sitten kameran liittimessä joku vika, mutta liitin toimii latauttaminen hyvin. Ja myös myöskin tietokonesiirto toimii liittymän kautta. Katsotaan millainen on lauantai-iltana tää soipuahtaa. Paareissa ihmisiä, en tiedä mitä kahvia, kun ne siellä juo Coca-Colaa ja... Onhan täällä elämässä. On enemmän porukkaa kuin ennen koronaa viimeisempinä viikonloppuina. Hyvin on sakkia. Tähän täällä taas kolisee. Thank you.
Vähän tuntuu siltä, että ei mulla ole kohta autoa, mutta mulla on moottoripyörää millä ajella. Ihan kiva, että täällä alkaa olla tätä porukkaa jo viikolla. Plastic bag, 5 baht change.
että kun sä... Thank you.